Kylian Mbappé on tällä hetkellä yksi maailman parhaista pelaajista. Siitä tuskin kukaan voi väitellä vastaan. Mutta mulla on semmonen aika vahva lause tai väite, että mä uskon, että Kylian Mbappesta olisi voinut tulla ja tietenkin vieläkin voi tulla. Mutta tietyillä valinnoilla hänestä voisi tulla tai kautta hän muistettaisi ehkä maailman kaikkien aikojen parhaana jalkapalloilijana. Mä tuun tässä videossa käymään vähän Mbappen historiaa läpi ja minkälaisia valintoja siellä menneisyydessä on ollut, mitkä on saattanut ehkä negatiivisesti vaikuttaa siihen, missä tilanteessa tämä huippupelaaja tällä hetkellä on. Eli edelleen 0 mestarien liigaa, 0 Ballon d'Oria, 0 vapaapotkua. No, se nyt tuskin on niin merkittävä. Mutta 1998 vuonna Kylian Mbappé-niminen ihminen syntyi Pariisissa. Mbappé aloitti jalkapalloilun hyvin nuorena, niin kuin melkein kaikki muutkin ranskalaiset nuoret lapset, niin siellähän ne pelailee jalkapalloa pitkät päivät, mutta Mbappesta näki aina, että siinä on jotain hyvin spesiaalia, jotain mikä erottaa sen kaikesta muista, suuri lahjakkuus, ja näinpä sitten, silloin kun Mbappé oli 13-vuotias, niin ilmeisesti erilaiset scoutit alkoi käymään Kylian Mbappen matseissa ja muun muassa Real Madridista scoutit tuli katsomaan, että hei, Ranskassa pelaisi tällainen pelaaja, josta saattaisi meille olla tulevaisuudessa hyötyä. Näinpä sitten samalla viikolla, kuin Mbappe täytti 14 vuotta, niin Real Madridista soitettiin Mbappen isälle ja sieltä sanottiin, että muuan Zinedine Zidane, joka oli silloin Real Madridin urheilutoimen johtajana, niin haluaisi tavata ilmeisesti Mbappen ja viedä jonkinnäköiselle Real Madrid-kierrokselle sekä mahdollisesti hankkia Mbappen Real Madridin junioriakatemiaan. Näinpä sitten koko Mbappen perhe matkusti Espanjan pääkaupunkiin, eli Madridiin, ja siellä sitten lentokentällä itse Zidane oli pappea vastassa, ja totta kai siinä varmaan aikamoiset jännitykset oli nuorella pojalla, varsinkin kun Mbappekin ranskalainen on, niin siinä varmasti aikamoinen tämmönen hauska, varmasti Zidane on ollut yksi Mbappen ikoneista ja tämmöisen idoleista, mun piti sanoa, eikä ikoneista. Mutta joka tapauksessa Mbappe vietti pari viikkoa Real Madridin harjoitusakatemiassa ja Real Madrid oli hyvin vakuuttunut. Real Madrid halusi jo tuolloin, eli joskus vuonna 2012 Mbappen itselleen. No, mitä Mbappe teki? Hän teki sen ratkaisun, että hän ei halua vielä siirtyä Realiin. Ja tää saattaa kuulostaa, tää on ymmärrettävää, tosi nuori pelaaja, mitä 14-vuotias, että ei halua vielä tonnikäisenä jättää kotimaataan ja siirtyä noin suureen seuraan. Tää on ihan ymmärrettävä ratkaisu. Mutta tää mantra me ollaan kuultu ennenkin. Tai voisiko sanoa, että jälkeen. Koska aika monta kertaa on ollut sama lause, että haluan Realiin, fanitan Realia, mutta en halua vielä siirtyä sinne. Ja se on ehkä se suurin ongelma, mikä Mbappen uralla on ollut. Ja no joo, joka tapauksessa Mbappe ei siirtynyt tuolloin Realiin, vaikka Real Madrid halusi Mbappe. Mbappe jatkoi sitten pelaamista Ranskassa. Vuonna 2013 hän aloitti Monacon junioriakatemiassa ja Mbappe teki lopullisen läpimurtonsa kaudella 2016-2017. Tuona kautena Monaco voitti muun muassa Ranskan liigan, mikä oli äärimmäisen harvinaista, koska PSG hän käytännössä vuodesta 2012 on melkein kaikki Ranskan liigat voittanut, mutta tämä oli poikkeusvuosi. Monaco myös ylsi mestarien liigassa top 4 joukkoon ja Mbappe oli yksi tärkeimmistä pelaajista Monacon rosterissa. Kaikki sanoo, että tässä on uusi Thierry Henry, mutta kukaan ei ehkä tajunnut, mutta että tässä on ehkä vielä parempi pelaaja, mitä Thierry Henry oli. Enkä missään nimessä siis sano, että eikö Henry olisi ollut yksi maailman parhaista, mutta Mbappe. Ainakin se potentiaali on ehkä vielä jopa suurempi, mitä Thierry Henryllä. Aika tämmönen Ronaldo Nazario, eli R9-mäinen pelityyli ja nopea, loistava pallohallinta, hyvä viimeistelmä, hyvät laukaukset, kaikin puolin täydellinen pelaaja.
No, mitä sitten tämän kauden jälkeen tapahtui? Mbappe suoraan otti askeleen suurempiin ympyröihin, nimittäin Mbappe siirtyi kesällä 2017 Monakosta kasvattajakaupunkiinsa, eli Pariisiin, PSG-riveihin. Ja tää oli suuri siirto, tää oli siis yhden kauden laina, jonka jälkeen PSG:llä oli 180 miljoonan euron osto-optio Mbappeen. Yhden kauden laina, jonka aikana Mbappe muun muassa tutustui Neymariin, pelas loistavaa futista PSG:n kanssa. No ei saanut Mestarien liigan voittoa, mutta ei se mitään, ei se mitään. Kaikki tiesi, että Mbappella on kaikki avaimet menestykseen. Varsinkin kun kesällä 2018 pelattiin Venäjällä jalkapallon MM-kisat. Ja Ranskan paidassahan Mbappe tosiaan nämä MM-kisat voitti. Teki muistaakseni yhteensä 4 maalia, taisi muun muassa 2 ihan loistavaa maalia paukutella Argentiinaa vastaan. Ja sitten myöskin finaalissa syntyi 1 maali. Ja tässä kohtaa kaikki tiesi. Näin nuori pelaaja. Nyt jo yhdet loistavat MM-kisat takana. Ja kuka tietää, tässä voi olla kaikkien aikojen paras pelaaja, sit kun se tosta vielä kehittyy. Näinpä PSG maksoi 180 miljoonaa Monakolle ja sai Mbappen pysyvällä siirrolla itselleen. No varmasti jokainen ajattelee, että okei. Joko A, Mbappe tulee pelaamaan muutaman kauden PSG:ssä. Tulee menestyä siellä. Tulee voittaa Mestarien liigaa ja muuta. B, Mbappe tekee PSG:stä oikeasti huippuseura. No joo, PSG on huippuseura, mutta vieläkään sieltä ei löydy sitä Mestarien liigaa. Tai C, Mbappe siirtyy hyvin pian johonkin muuhun seuraan. Mikään näistä vaihtoehdoista ei käynyt toteen, vaan sellainen vaihtoehto, että Mbappe pelaa monta kautta PSG:ssä voittamatta mitään muuta kuin Ranskan liigoja. Semmonen kävi toteen. Elikkä vuodesta toiseen, kaudesta toiseen, Mbappe sai kyllä äärimmäisen huikeet tehopisteet PSG:ssä. Ei siinä mitään, Mbappe on PSG:n kaikkien näköjen paras maalintekijä. Ja uskaltaisin väittää, että Mbappe on PSG:n historian paras pelaaja. Ja joku voi nyt sanoa, mutta kyllähän Messikin pelasi PSG:ssä, mutta ei, siis tarkoitan nimenomaan PSG-uran, koska eihän Messi mikään kuningas ollut PSG:ssä, se on fakta. Mbappe on PSG:n historian kaikkien aikojen paras ja merkittävin pelaaja. Kaudella 2019-2020 koronan takia siirretyssä Mestarien liigassa PSG eteni finaaliin saakka. Ja tää oli se hetki. Nytkö Mbappe ja Neymar tuo vihdoin ja viimeisen isokorvaisen pokaalin Pariisiin? No ei. PSG hävisi Mestarien liigan finaalissa Bayern Münchenille. Ja näinpä sitten seuraavan kauden jälkeisenä kesänä, eli kesällä 2021, tuli se hetki, kun Kylian Mbappe oli saanut tarpeekseen. Jos mä nyt nopeasti lasken, niin tollon Mbappe oli 22-vuotias. 22-vuotiaana Mbappe oli sitä mieltä, noni, nyt on aika siirtyä pois. Real Madridiin Mbappe oltiin huhuttu viimeisenä 3 kesänä. Nytkö se tulee tapahtumaan? Mbappe sanoi, että hän ei enää ensi kaudella tule pelaamaan PSG:ssä, vaan haluaa siirtyä muualle. Ja kaikki tiesi, että Mbappe haluaa siirtyä Real Madridiin. Mbappella oli 1 vuosi sopimusta takana. PSG tiesi, jos PSG haluaa rahaa Mbappesta, myynnin on tapahduttava nyt heti. Real muistaakseni tarjosi noin 200 miljoonaa Mbappesta. Ja se on aika paljon rahaa ottaen huomioon, että pelaaja, jolla on 1 vuosi sopimusta jäljellä. PSG hylkäsi. PSG itsepäisesti oli sitä mieltä, että Mbappe pelaa vikan kauden meillä ja sen jälkeen tulee tekemään jatkosopimuksen. Ja näin siinä tapahtui. Kausi 2021-2022, kaikki oli varmoja. Kaikki oli 100 varmoja siitä, että se tulee olemaan viimeinen kausi, jolloin Kylian Mbappe pelaa PSG:ssä. Muun muassa Messi oli tona kautena siirtynyt PSG:hen. Mbappe ja Messin yhteistyössä toimi kyllä aika hyvin, mutta Mestarien liigassa itse Real Madridille tuli sitten takkiin. Ja näinpä kesä 2022 koitti. Mbappe oli leikkinyt kissahiiri leikkiä sekä Realin että PSG:n kanssa. Mbappe oli hyväksynyt Realin sopimuksen, mutta samalla hän oli myös hyväksynyt PSG:n jatkosopimuksen. Lopulta oli valittava näistä 2 seurasta 1, ja kaikki tietää, että järkevä valinta olisi ollut Real Madrid, mutta ei. Jälleen kerran vihkoon meni.
eli Pappe valitsi jatkosopimuksen PSG:n kanssa. Se oli 2 vuoden + 1 vuoden sopimus. Ja niin kuin tiedämme, nyt 2 vuotta on kulunut. 2 kurjaa vuotta PSG:ssä on jälleen kerran kulunut. Kaus 22-23, ei menestystä mestareen liigassa, no joo, Ranskan liigan voitto, huhuu. Ranskan liigan voitto ei tule tekemään Pappesta maailman kaikkien oikein parasta pelaajaa. Toki, MM-kisat 2022. Se oli hetki, jälleen kerran hetki, jolloin Pappe näytti kaikille, että hänellä oikeasti on eväät olla kaikkien oikein paras. Hän teki noissa MM-kisoissa yhteensä 8 maalia. Kukaan pelaaja koskaan ei muistaakseni ole tehnyt noin montaa maalia yhden MM-kisojen aikana. Hänellä on nyt ylipäätänsä yhteensä 12 maalia 2 MM-kisassa ja todennäköisesti tulee rikkomaan kaikki ennätykset. Pappe ylsi MM-finaaliin, jossa kohtasi toki Ranskan kanssa Argentiinan, teki finaalissa hattutempun, mutta sekään ei riittänyt toiseen MM-kultaan, vaan lopulta Argentiina vei voiton. Jos Pappe olisi onnistunut voittamaan sen toisen MM-kullan, niin 100% varmasti Pappe olisi voittanut ensimmäisen Ballon d'Orinsa. 100% varmasti. Niin ei tapahtunut. Messihän sen Ballon d'Orin vei, ja Pappe jäi nuoleen näppejä. No okei, kausi 2023-2024. Oli huhuja jo viime kesänä, kesällä 2023, että Pappe voisi lähteä. Mutta Pappe oli sitä mieltä, että hän tulee vielä 1 kauden pelaan PSG:ssä. Ja sit kun sopimus loppuu, niin sit lähdetään. Eli tää oli vikakausi, kun Pappella oli mahdollisuus voittaa se mestareliiga. Koska kaikki tiesi, että se on Pappen unelma. Pappen unelma oli voittaa mestareliiga PSG:n kanssa. Ja Pappe olisi voinut tehdä enemmän, koska Pappe oli surkea Dortmundia vastaan välierissä. Pappe oli surkea. Ja näin ollen ei tullut mestareliigaa. Ja nyt jokainen voi miettiä, Pappe on tällä hetkellä 25-vuotias. Täyttää tänä vuonna 26. Ja niin kuin mä sanoin, sieltä löytyy MM-kisat. Mikä on tietysti vaikea voittaa. Melkein 2 MM-kisat. Mutta kuitenkin löytyy vaan 1. 0 mestareen liigaa. Kaikki tietää, että Messillä ja Rollella oli mestareen liigoja tonni kesänä. Toki Rollella taisi olla vaan 1. Mutta joka tapauksessa. Ja myöhemmin Rolle voitti paljon enemmän, joten se on täysin mahdollista myös tässä Mbappen tapauksessa. Mutta se, että Ballon d'Oria, niitäkin on vaan 1. Ei kun siis anteeksi, ei ollenkaan mun piti sanoa. Niin se musta tuntuu, että muutamalla valinnalla, koska se, jos Pappe olisi siirtynyt vaikka kesällä 21 tai kesällä 22 viimeistään Realiin, niin Pappe olisi voittanut ainakin kerran mestareen liigan. Mä veikkaan, että jopa 2, ehkä jopa 3. Joten kaikki nyt pystyy varmasti arvioimaan tässä kohtaa, että Pappe on tehnyt virheitä. Virheitä päätöksenteossaan, virheitä siinä, että hän on kieltäytynyt Real Madridin kutsusta. Useaan otteeseen. Nyt on kesä 2024. Nyt, ellei sitä ole jo varmistettu, niin se on käytännössä ihan, se on käytännössä ihan läpihuuto juttu, että Pappe tulee Realiin siirtymään. Mutta onko se liian myöhään? Pappe voi edelleen varmasti voittaa mestareliigan Realissa. Mä oon siitä ihan 100 varma. Ja varmasti voittaa pari Ballon d'Oria. Mä oon siitäkin aika varma. Mutta se potentiaali, mihin Pappe olisi voinut yltää, jos se olisi aikaisemmin siirtynyt Realiin. Se olisi voittanut mestareliigoja, se olisi voittanut Ballon d'Oria. Pappesta voitais puhua 20 vuoden päästä kaikkien aikojen parhaana pelaajana jalkapalloilija koko jalkapallon historiassa. Mutta en usko, että sitä tulee tapahtua. Ihan vaan sen takia, että se oli liian kauan PSG:ssä. Ja se on se asia. Se on Pappen suurin virhe uralla. Jos olisi edes tällä kaudella voittanut mestareliigan PSG:n kanssa, niin ehkä tilanne olisi voinut kääntyä siihen, että Pappe olisi... Koska mä sanoisin, että Pappe on siinä, tietyllä tavalla Pappe on siinä keskustelussa Messi ja Ronaldo kanssa. Tietyllä tavalla. Mutta sitten tietyllä tavalla ei. Koska Messi ja Rolle, ne vei Ballon d'Orit ja mestareliigat. Pappe ei vie kumpaakaan. Joten that's it. Ei mulla muuta. Mitä mieltä tästä? Kertokaa kommenteissa, muistakaa heittää tilausta kanavalle, muistakaa tykätä. Me nähdään toivottavasti mahdollisimman pian uuden videon parissa. Nyt se on. Moi!